Hallo, hallo. Jarmujärvi, terve. Me tultiin hakisuvilla hakemaan. Eikö autosuvilla, joo. Matkailuauto, kyllä, joo. Ja vauhtisäkki. Mitäs nyt tapahtuu? Lähetään vissiin Riikaan ja yöksi Kaunakseen. Mä tarkoitan, että seuraava kohta olisi jo Riika. Sieltä suihkussa. Sieltä suihkussa. Kamerat sinne. Aika heistä. Naiset. Women. Niin pitäisi sitä turvapöytä laittaa kiinni tai... Ei se niin mukaan. Voisitko sitä antaa se olla 5 minuuttia auki sen kaasuhana ja sit vasta sytytä. Niin, ovet ja ikkunat. Joo, kiinni. Onks tää oikea oppinen juttu, tätä naamata? Ei saatana. Mä en jaksa perehtyä tähän, mä en lakata. Kymmenen 50 kello tiistaina 28. Ollaan Kaunas-Liettua, lähdetään vetää kohti Bialystok Puolaa. Aitahan sitä aika. Elikkä... Tää on huono kartta. Toki vähän huono kartta. Kas olemme tässä. Menemme tänne. Kusuttavaa. Toimikaa. Nyt hyvä fiilis. Parempi. Todella. Se fiilis. Se fiilis. Menee itse asiassa suora tie, katot. Niin menee jo, mut mä en tiedä minkä kuntoisia ja minkälaisia teitä nää. Sitten pitää vaan katsoa, että se navi ohjaa sieltä, että se navi ei sitten lähde viemään täältä jostain. Pitää tuoda pöydästä uudelleen siihen pian. Sama homma kuin Vaalimaalla. Pääseekö tää nyt Vaalimaalla? Siinä on vähän autoa menossa Ukraina. Mitä? Mitä? Pääseekö tää nyt Vaalimaalla? Pitäis päästä. Mikäs tässä nyt on tilanne? Kerro meille. Peloton johtajamme. Tässä nyt venäillään, että päästäis tästä helvetti Ukrainan puolelle, mutta täällä nää jonot on aika miehekkäät, mitä 800 metriähän tässä nyt issi on tonne. Ja tässä on nyt paikasta pitää kynsihampaan kiinni. Eli aamuun menee. Thank you.
thought it figured. Life is for me, sneaking up behind. Life is for me. Tuossa on tommonen huomaamaton kamera sun. Onko nyt hyvä fiilis? Nyt on hyvä, ei oo kiire nää mihin. Lähtekään katsoa vähän ilmanpaineesta. Joo, mä huomasin kans. Rengas on no. Pidittää kohta sen GoPro, niin voitte ottaa sen sinne, kun se on veden kestävä. Ei vielä olla, totta. Niin joo, tosiaan. Mä kysyn siitä sähköstä. No. No. Onko nyt hyvä fiilis? Nyt on todella hyvä. No, no, mulla vähän. Rankkaa elämää tää. Mihin se ollaan menossa? Tsemppille. Reissu koho kohta. Nyt nähdään, että meneekö tää vituiksi vai hei. Huhtikuuta vuonna 1986 tuo kyseinen reaktori 4 räjähti. Nykyään on aivan täysin turvallinen.
Pitäis kantaa tuota laatikkoa, kun ei saa laskea mitään. Riittääkö varmasti? Tuli tossa matkalla Ukrainasta nälkä ja mä jäin autoa vahtiin ja pojat lähti sitten kauppaa ostaa vähän pientä hiukopalaa illaksi. Joo, safkaa piisaa. Niin onhan täällä vielä seuraava satsi. Se oli Scorpion. No niin, meidän pannu alkaa. Ei se vielä. Eikä tässä vielä kaikki. Eikä tässä vielä kaikki. Aapolle vodka marinoitu ja nauran pihvejä suoraan Rimi Pärnystä. Over and out. Tää on yksi saakeli mad cookie kyllä. Kuka ottaa toiselta? Onko sä molemmat? Mä otan sen tuohon lautasta. Kato, tsiikahan ne veitsellä, jos ne on liian raakoja. Niin. Mä oon
Morning has broken like the first morning. Ei mitään rinnassa, se kuuli. No niin, pistä se kamera pois. Pois!